Hola, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Tämä video on ajanut on, että olen muuttanut äitille viikonlopuksi. Joo, mä olen nyt täällä mettän keskellä tämän viikonlopun ja joo. Näin on. Aina mä olen tämän päivän aina isäpuolen kanssa, kun äiti ei ole nyt kotona. Tulee ilmeisesti huomenna. Et joo. Joo, mä äsken mä treenailin tota. Ja joo. Tänään illalla ei oo vlogilivee. En mä jaksa pitää tänään, koska mä piti sen päivällä sen liven. Huomenna taas. Huomenna taas tulee live. Paprikalla on taas tehtävä. Eli kiristä toi juttu. Tää kolmion jalan pää. Mieleksi sitä tulee. Joo, Ronnie Backiltakin toi ottelu. Mä luulen, että ei tuu, mutta ilmeisesti tulee. Mutta mä aion kattoo noin vasta, kun noin ensiesitys on mennyt. Mä olen myöhästynyt siitä, kun taksi. Pistetään 10 päiväksi toi live ja aikataulu muutetaan. Joo, äiti on. Keskustassa luultavasti tulee huomenna. Ehkä en ole kysynyt vielä, että aina itse sanoisi, että tulee huomenna ja joo. No, kyllä mä varmaan sen isän puolellakin varmaan kuulen, että onko se yötä pois. Vai tuleeko se illalla? Joo, tänään tulee jossain vaiheessa pelilive. Varmaan 8:30 varmaan alkaa. Sit 9:00 en ole varmaan vielä. Sanotaan, että 8:30-9:30 alkaa pelin live ja täytyy striimata pelikanavalle joka päivä, kun mä olen luvannut, niin joo, tuli vähän treenattua äsken keikkaa varten. Näin on. Joo, nyt tuli sitten siirretty toi live
onneksi on tabletti, niin pystyy äkkiä siirtämään, ettei tarvi. Mutta siihen saattaa, että video loppuu. Se tulee 20.30 huomenna. Noi. Live, että joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.